Olemme nyt Varsinais-Suomessa Kurjenrahkan kansallispuiston nurkilla Auran kunnan virkistysalueella Koivuniemessä. Tarkastetaanpas, onko vesi uimakelpoista. Se on uimakelpoista aina, kun se lämpötila on viisastetta ja vähemmän. Minulla on tässä tällainen uunin paistolämpömittari. Se vaan reagoi aika nopeasti siihen. Eilen se oli 3. Onko todellakin näin surkeasti asiat, että joudumme tyytymään 4-asteiseen uimaveteen? Näistä infrapunamittareista ei ole mihinkään. Ainakaan näistä halvemmista malleista. Mä olen hyvin epäluottavainen. Näin. Laiturin pinta on 4 astetta lähentele. Vedestä se ei ota mitään oikeastaan. Veden pinnasta. Nyt on taas se aika, jolloin yleiset saunat ovat suljettuna. Tällä kertaa jouluun asti. Mä oon yleensä käynyt täällä Turun seudulla Littoisten järvellä nimisessä paikassa. Mä oon tykännyt siellä käydä, kun siellä on monta saunaa ja eräs sauna on riittävän lämmin, eli kuuma. Nämä talviuintiharrastukset vaatii lämpimät olosuhteet, jos saunassa käy. Nyt käydään ilman saunaa. Ja viime videolla, mä tein viimeksi maaliskuussa vastaavan videon, niin totesin, että minun katsojakunnassani talviuinti on vieras asia. Kyllä suomalaiset harrastaa sitä todella aktiivisesti. Katsotaan, kun tällä kertaa käy. Kyllä on pimiä, on koppi. Ei erota pippeliä hiirestä. Kyllä kylmä. Kylmä on, kylmä, kylmä. On kylmä. Kyllä vilu tulee vähemmästäkin. Äkki kylmä sanotaan olevan kaikkein suurin stressi ihmiselle, että kyllä se kasvattaa stressin sietokykyä. Suositeltu vähimmäisaikaa vähintään 30 sekuntia täällä kylmässä. Tässä lähtee dopamiinit ja serotiinit ja kortisonit liikenteeseen. Mä kuulin eräältä veteraanilta, kainaloiden kastuminen on se tärkeä asia. Kun kainalot kastuu, niin tulee kortisoni ja alkaa erittymään. Myös voimailijat, kuntosalin voimailijat käyttää tätä kylmää uintia palautumiseen. Ja reumapotilaat on pitkään käyttänyt kipujen lievittämiseen. Esi kameraa näkyy, kuinka kauan täällä on nyt liottu. Pestäänkö tukka samalla? Lyhyt tukka. Eiköhän täällä tarpeeksi ole oltu. Jos nyt menis saunaan, niin otetaan kuvat löylyt, mut nyt tää on se aito kylmä uinti. Nyt mennään vaan out. Tää on liukkaat rappuut. Mennään vaan kuivattelemaan. Out. Viimeksi mä puin tossa ihan laiturilla. Mennään nyt ihan koppi. Pimiä täällä on. Jos oikein alkaa harmittamaan, niin hypätkää jorpakkoon. Moi!
Ohhoti hoijaa. Harvoin on näin kuumaa uunissa. Noin 160 astetta, mikäli mittarin on luottamista. Uunin poskikivini, tämä on se kuumin kivi, 84 astetta. Ehkä tästä saisi videonkin, miten leivinuunilla joskus käy.